Hei kaikille! Tervetuloa Unitietoiskuun. Mä oon Tuija Tuormaa, Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen ehkäisevän työn asiantuntija ja oon tänään tässä juontajana. Ihan ensimmäiseksi mä haluaisin kiittää tilaisuuden järjestäjiä, eli Länsi-Uudenmaan, Keski-Uudenmaan, Vantaa-Keravan, Itä-Uudenmaan hyvinvointialueita ja Helsingin kaupunkia, että me ollaan saatu tää tietoisku tehtyä. Tänään meillä on teemana uni, eli te tuutte saamaan tietoa unen tärkeydestä hyvinvoinnille ja käytännön vinkkejä siihen, miten unen määrää ja laatuun voi itse vaikuttaa. Ihan muutamia käytännön asioita ensin, eli tämä striimataan, siellä linjojen päässä olevien kamerat ja mikit on pois päältä. Jos teillä tulee kommentteja tai kysymyksiä, niin kirjoittakaa ne sinne chatin viestikenttään. Loppuvaiheessa iltaa niin meillä on aikaa yhteiselle keskustelulle. Ja jos salista tulee kysymyksiä, niin otetaan niitäkin sitten siinä vaiheessa esille. Tämä tullaan tallentamaan ja tallenne on sitten nähtävissä 2 viikon päästä tästä tietoiskusta Uudenmaan hyvinvointialueiden YouTube-kanavalla ja Helsingin kaupungin Helsinki-kanavalla. Tekstitettynä suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Ja tietenkin me illan loppupuolella toivotaan, että annatte myös palautetta. Se on aina meille tärkeää, niin me vaan voidaan kehittää sitten tätä meidän tietoiskusarjoja. Mutta tässä vaiheessa iltaa niin mä haluaisin kutsua meidän esiintyjän tänne lavalle, eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta tutkimusprofessori Timo Partonen. Olepa hyvä. Kiitos. Kiitos ja hyvää alkuiltaa kaikille. Eli kerron muutaman perusasian unesta teille, tämmöisiä lainalaisuuksia nukkumiseen ja uneen liittyen, ja sitten lopuksi annan näitä neuvoja, että miten omaa unta voi kohentaa. Mutta tämä perustelu tarvitaan sen takia, että ymmärrätte, että miksi ne vinkit ovat sellaisia kuin ne ovat. Eli aloitetaan tästä, että kun me nukumme, se ei ole mikään passiivinen olotila, vaan silloin tapahtuu paljon tärkeitä asioita, meidän terveyden kannalta tärkeitä asioita. Unessa on erilaisia vaiheita. Tässä te näette vasemmalla valvetilan, se kuuluu sinne unen väliin, mutta sitä ei saa olla liikaa. Keskellä on syvän unen vaihe. Sitä yleensä nukutaan melko pian sen jälkeen, kun ollaan nukahdettu. Ja sitten oikealla on vilke eli REM-uni, niin kuin sitä englanninkielisellä nimellä REM kutsutaan, koska sen aikana silmät liikkuvat nopeasti ja tekevät tämmöisiä laajoja liikkeitä luomien alla. Nämä eri univaiheet, kaikkia niitä tarvitaan ja ne voidaan erottaa toisistaan, jos meillä on 3 mittalaitetta, joiden nimet tai lyhenteet näkyy täällä. EMG, lihasten sähköistä toimintaa mittaava laite, EEG, aivojen sähköistä toimintaa mittaava laite ja EOG, silmien liikettä mittaava laite. Näiden 3 mittalaitteen avulla nämä eri univaiheet voidaan erottaa toisistaan. Mutta huomatkaa, että tällaisissa älykelloissa tai aktiivisuusrannekkeissa, jotka antavat palautetta unesta, niin ei ole yhtään näistä 3 mittalaitteesta, että ne eivät suoraan mittaa unta, vaan ne mittaavat yleensä lepoliikeaktiivisuutta ja lämpötilaa saattavat mitata sitten kehon asentoa ja sydämen sykettä, mutta ei suoraan näitä 3 asiaa. Näitä univaiheita tulee tietyssä järjestyksessä. Ne eivät tule sikin sokin sinne yöuneen, vaan unessa on tämmöinen sisäinen kaava. Ja kun ollaan terveitä, niin kaikki aikuiset nukkuvat saman kaavan mukaan. Ja se kaava alkaa täältä. Tässä on kellonaika tässä X-akselilla. Henkilö on käynyt nukkumaan kello 11 jälkeen illalla. Täältä lähdetään täältä Y-akselilta alaspäin. Uni syvenee. Melko pian nukahtamisen jälkeen uni syvenee ja aletaan nukkua tätä syvintä univaihetta. Sitä nukutaan aikansa. Sitten uni kevenee ja sitten alkaa ensimmäinen vilke eli REM-unen vaihe. Nämä mustat poikkipalkit kuvastavat tätä vilke eli REM-unen vaihetta. Ja tämä on tämmöinen univaihesykli ja sitten se toistuu yöunen aikana 4, 5, 6 kertaa, miten kullakin, riippuen siitä,
kuinka pitkä luontaisesti yöuni on. Yöunen alkupuoliskolle tulee kaikki tämä syvin uni. Sitten puolivälissä yöunta tapahtuu selkeä muutos. Tämä jälkipuolisko yöunesta on selvästi kevyempää. Siellä on vain tämmöistä kevyttä perusunta tai sitten tätä vilke- eli REM-unta. Ja niistä molemmista sitten herätään usein. Monta kertaa yön aikana herätään lyhyesti, mutta yleensä nukahdetaan nopeasti uudelleen. Eli sieltä unesta voidaan löytää tämmöinen torkevaihe. Sitä on hyvin vähän, se on aina siinä valveen ja unen rajamailla. Sitten on tätä kevyttä perusunta, sitä on eniten meidän yöunesta, syvää perusunta. Ja sitten on tätä vilkeunta, jolloin nähdään näitä unikuvia, jotka noudattavat usein tämmöistä surrealistista juonen kulkua. Ja valvetta. Kaikkia näitä tarvitaan, jotta se uni toteuttaa tämän oman sisäisen kaavansa. Ja on ihan luontaista, että uni katkeilee ja kevenee puolivälinsä jälkeen. Se kuuluu asiaan. Mutta nukahtamisen jälkeen tilanne on vähän se, kuin lähdettäisiin vuoristorata-ajelulle. Eli ihminen ei pysty enää nukahtamisensa jälkeen kontrolloimaan, mitä tapahtuu, vaan uni, jos saa häiriöttä nukkua, uni toteuttaa tämän oman kaavansa näiden univaiheiden läpi ja aamulla sitten noustaan virkistyneenä yöunilta, tullaan tältä vuoristorata-ajelulta sinne pääteasemalle. Nyt sinne tulee tätä vilke- eli REM-unta noin 90 minuutin välein. Se vaihteluväli on 80–110 minuuttia. Eli tätä vilkeunta, REM-unta ilmaantuu aina tietyin väliajoin tänne yöunen keskelle, aivan kuin jokin kello tahdittaisi tätä. Ja siellä takana on todella tällainen sisäinen kello, joka meidän elimistössä on. Se on eräällä tavalla tämmöinen kapellimestari meille. Sen toiminnan ansiosta tai vaikutuksesta sinne yöuneen tulee tätä vilke- eli REM-unta. Tässä teille muistipaikalle Kiasma taidemuseon kuva, koska tämä elimistön kapellimestari, se on hermosolujoukko, joka sijaitsee kiasman yläpuolella. Kiasma on näköhermojen risteyskohta, sen latinankielinen nimi. Eli siinä kohdassa aivoja, kun näköhermot risteävät, sen yläpuolella on tiivistyneenä hermosolujoukko, suprakiasmaattinen tumake on sen nimi. Se on tämä kapellimestari meille. Eli se luo vuorokausirytmit meidän elimistöön ja antaa sisäisiä aikamerkkejä. Jokaisessa solussa on kuitenkin oma sisäinen kellonsa, lihassoluissa, rasvasoluissa ja niin edespäin, mutta niillä kaikilla on hieman oma tahti, että ne eivät ole täsmälleen samassa tahdissa. Eli tarvitaan tällainen kapellimestari, joka tahdittaa kaikki nämä meidän elimistön sisäiset kellot samaan tahtiin, jotta se ulosanti olisi sitten filharmoninen eikä olisi kakofoninen. Ja tästä kapellimestarin toiminnasta voidaan määrittää tällainen yleinen vuorokausirytmi elimistöön. Esimerkiksi ruumiin lämpötila noudattaa kauniisti tämmöistä omaa vuorokausirytmiään, ja se ei ole täsmälleen 24 tuntia. Ulkoinen kello kertoo meille, että vuorokaudessa on 24 tuntia, mutta meidän elimistö kertoo, että niitä tunteja on sama määrä yleensä, mutta minuutteja hieman enemmän. Eli yli 30-vuotiailla ihmisillä sisäinen kello jätättää joka vuorokausi muutamalla minuutilla. Naisilla keskimäärin 5, miehillä keskimäärin 11 minuuttia. Ja tällä on merkitystä sille, kuinka hyvin tai huonosti me nukumme. Kapellimestari tarvitsee partituurin, ja se on valon ja pimeyden vuorottelu, joka on tämä partituuri tälle sisäiselle kellolle, koska se on automaattinen prosessi, millä tavalla sisäinen kello seuraa sitä, että kuinka valoisaa tai pimeää tuolla ulkona tai meidän ympärillä on. Ja sen mukaan tahdittuu noudattamaan tätä partituuria, jotta osaa tahdistaa kaikki nämä sisäiset kellot meidän elimistössä. Siten, että sitten voidaan mitata näitä kauniita vuorokausirytmejä. Tässä tämä harmaa palkki osoittaa yöaikaa, jolloin yleensä ollaan nukkumassa. Monet hormonit noudattaa tietysti omaa vuorokausirytmiään. Tässä on nyt koottuna muutama hormoni, joita tuotetaan runsaasti vain yöllä, ei muuna aikana vuorokaudesta. Melatoniini
kortisoli, joka on tämmöinen keskeinen stressihormoni, kilpirauhasen toimintaa säätelevä hormoni ja sitten kasvuhormoni. Niiden tuotanto on runsaimmillaan yöaikana. Sitten kuinka unessa on ainakin 4 tärkeää asiaa, jotka on hyvä muistaa, jotka määrittää tätä hyvää unta. Yksi on määrä, eli riittävä unen pituus. Tässä on eri ikäryhmiä vasemmalta oikealle. Täällä on vastasyntyneet, sitten on sylilapset, taaperoikäiset, esikouluikäiset, alakouluikäiset, teini-ikäiset, nuoret aikuiset ja vanhemmat aikuiset. Ja täällä sinisellä pohjalla nämä valkoiset numerot kertoo sen suosituksen, kansainvälisen unisuosituksen mukaisen unimäärän, joka tulisi nukkua joka yö. Aikuisiällä se tarkoittaa 7-9 tuntia unta joka yö. Täällä tietenkin vastasyntyneillä ja sylilapsilla tämä tuntimäärä sisältää yöunen plus päiväunet, eli unimäärä jokaisena vuorokautena. Eli 7-9 tuntia ja sitten vanhemmalla iällä 7-8 tuntia unta joka yö on se suositus. Sitten on unen laatu. Sen määrän lisäksi unen tulisi olla hyvälaatusta. Tässä on yksi tärkeä unen laadun mittari. Se on, että kuinka pitkään ollaan valveilla sen jälkeen, kun ollaan nukahdettu. Eli kuinka paljon sitä valvetilaa kertyy sinne yöunen sisälle. Tämmöisenä lyhyinä hereille havahtumisina, ja jos ne kaikki lasketaan sitten yhteen yöunen ajalta, niin kuinka paljon sitä saa olla. Eli täältä esikouluikäisistä vanhempiin aikuisiin sallitaan 20 minuuttia yhteenlaskien tätä valvetta, paitsi vanhemmille aikuisille 30 minuuttia. Mutta tietyllä ehdolla yli 5 minuutin mittaisia valveillaolojaksoja ei saisi olla kuin 1, ja vanhemmalla iällä enintään 2 yöunta kohden. Eli se yli 5 minuutin valvominen, jos niitä on vaikka 2 vessassa käyntiä yön aikana ja ne vie yli 5 minuuttia kumpikin, ne lasketaan ne minuuttimäärät ja sen lisäksi sitten aina puoleen tuntiin asti vanhemmalla iällä sallitaan näitä muita lyhyitä valveillaoloja, jotta voidaan sanoa, että yöunen laatu on ollut hyvä. Sitten yöunen ajoitus. Miten se luontaisesti ajoittuu, ollaanko aamuvirkkuja, iltavirkkuja. Nyt näyttää siltä, että mitä vahvemmin ollaan iltavirkkuja, niin sitä enemmän siitä seuraa erilaisia terveysriskejä ja vaaroja. Jo yleensä hyvin nuorelta iältä alkaen. Sitten se 4. asia, eli meillä oli määrä, laatu, ajoitus, niin sitten on säännöllisyys yöunessa. Mitä säännöllisempi unirytmi meillä on, niin sitä vähemmän on erilaisia terveysriskejä ja vaaroja. Ja sitä enemmän ollaan myös liikunnallisia. Että tämmöinen liikunnallinen elämäntapa pohjautuu pitkälti sitten, tai sitä on helpompi ylläpitää, jos on säännöllisempi unirytmi ja säännöllisempi päivärytmi. Miksi unta sitten tarvitaan? Unen aikana tapahtuu terveyden kannalta tärkeitä asioita, niin kuin sanoin tuossa alussa. Silloin kun me ollaan unessa, niin meidän aivot puhdistuvat paremmin, tehokkaammin kuin valveilla ollessa, noin 2 kertaa tehokkaammin. Eli sinne aivoissa olevien solujen väliin syntyy unessa enemmän tilaa, jolloin aivoselkäydinneste pääsee huuhtomaan näitä aineenvaihdunta-tuotteita, niin sanottuja kuona-aineita, jotka on soluille haitallisia, sieltä pois tehokkaammin. Sitä tapahtuu kyllä valveilla ollessakin, mutta se ei ole niin tehokasta. Yöunen aikana aivoissa syntyy myös aivan uusia hermosoluja muistin toiminnan kannalta tärkeille alueille, aikuisiälläkin. Eli se ei ole niin, että kun me synnytään, niin meillä on kaikki solut valmiina aivoissa, ja sitten niitä vaan kuolee pois nopeammin tai hitaammin, miten kullakin, vaan aikuisiälläkin syntyy uusia hermosoluja aivoihin. Syvän unen vaiheessa, jota nukuttiin siis melko pian heti siinä nukahtamisen jälkeen, hermosolujen välisiä liitoksia huolletaan, jotta ne toimisivat hyvin. Ja unen aikana elimistö myös vahvistaa tätä puolustuskykyään erilaisia taudinaiheuttajia vastaan.
Sitten täällä ylhäällä nämä kuvat osoittaa sitä, että herätään aamulla, lähdetään tänne kuvaannollisesti tänne aavikolle vaeltamaan, rasitetaan itseämme psyykkisesti ja fyysisesti. Sitten tulee vastaan keidas siellä illalla, sinne olisi mahdollisuus vetäytyä lepäämään ja nukkumaan ja virkistäytyä tästä valveen rasituksista, jotta sitten taas seuraavana päivänä jaksettaisiin lähteä vaeltamaan sinne aavikolle kohti uusia seikkailuja. Mutta jos me teemmekin niin, että me heräämme aamulla, valvomme koko sen päivän ja valvomme myös sen seuraavan yön, niin sitä seuraavana aamuna, jos mitataan meidän suorituskykyä, esimerkiksi ajosimulaattorilla, niin me nähdään, että ikään kuin me oltaisiin 0,6 promillen humalassa. Se suoritustaso on yhtä huono. Eli ajosimulaattorissa sitten nähdään tämän keskiviivan ylityksiä, toisaalta penkereviivan ylityksiä, jätetään vähemmän tilaa pyöräilijöille, jarrutetaan myöhemmin erilaisiin tilanteisiin suojatien edessä tai rampille poistuttaessa ja niin edelleen. Sitten muistakaa, että liikunta, uni ja ravitsemus muodostavat kokonaisuuden. Terveellinen muutos yhdessä näistä kolmesta heijastuu yleensä myönteisenä muutoksena 2 muuhun. Eli valo tahdittaa sisäisen kellon, sisäinen kello tahdistaa yöunen, nälän tunteen, suorituskyvyn. Eli tällä, miten me nukumme ja milloin me nukumme ja miten paljon me nukumme, miten hyvin me nukumme, on palautevaikutus sisäiselle kellolle. Tällä, mitä me syömme, kuinka paljon, milloin me syömme, mitä me syömme, on palautusvaikutus sisäiselle kellolle. Ja tämä, miten me liikumme, miten paljon tai vähän, milloin me liikumme, miten rasittavasti me liikumme, sillä on palautusvaikutus sisäisen kellon toimintaan. Huonosti nukuttujen öiden jälkeen nälkä esimerkiksi iskee tavallista voimakkaammin, nimenomaan illan tuntien aikana, ehkä juuri silloin hieman ennen kuin oltaisiin menossa nukkumaan, tuleekin kova nälkä, jos me ollaan nukuttu huonosti edeltäneenä yönä. Ja yleensä kun ihmisillä on kova nälkä, he haluavat syödä jotakin ja silloin niitä kaloreita tulee liikaa. Yleensä syödään sitten vielä sellaista ruokaa, jossa on paljon kaloreita, hiilihydraatteja tai rasvaa tai suolaa myös, mikä johtaa siihen, että kaloreita saadaan liikaa, koska sisäinen kello on taas sitten jo kääntänyt aineenvaihdunnan hitaammalle yötä vasten, eikä niitä kaloreita polteta yhtä tehokkaasti pois silloin illalla, kuin oltaisiin poltettu aikaisemmin päivällä. Sitten toisaalta, jos me nukutaan huonosti, niin meillä ei ole tämmöistä energiaa lähteä liikkumaan sillä tavalla, kuin me ehkä haluaisimme. Eli tämä huono nukkuminen heijastuu epäedullisesti sekä tähän syömiseen, sinne ravitsemukseen, että myös tähän liikkumiseen. Mutta jos me korjaamme nukkumistamme, niin se yleensä heijastuu sit myös myönteisenä asiana, että nälän tunnetta on helpompi hallita, se ei iske niin yllättäen ja niin voimakkaana illan aikana, painonhallinnasta tulee helpompaa ja toisaalta psyykkistä ja fyysistä energiaa lähteä liikkumaan on enemmän, mikä myös sitten esimerkiksi auttaa painonhallinnassa. No sitten tässä on liikuntasuosituspyramidi UKK-instituutin laatimana aikuisikäisille 18–64-vuotiaille. Jos katsotte tarkasti, mitä täällä pyramidin alimmaisessa kerroksessa lukee, siellä lukee riittävästi palauttavaa unta. Se tarkoittaa, että määrä ja laatu ovat kohdallaan. Niin silloin siitä unesta voi sanoa, että se on palauttavaa tai virkistävää. Ja sen päälle rakennetaan tämä, että me jaksetaan liikkua ja tavoitella sitten näitä liikuntasuositustavoitteita, jos meillä sellaisia on. Eli yöunen määrä ja laatu sekä ajoitus ja säännöllisyys on tärkeitä asioita. Terveysriskit näyttää kasaantuvan illan virkuille, niin kuin totesin tuossa ajoituksen kohdalla, jo melko nuoresta iästä, 9–16-vuotiailla on havaittu, että mitä iltavirkumpia he ovat. Tässä on siis tutkimus, jossa on nukuttu yhtä pitkiä yöunia. Ainoa ero on siinä, että milloin ne on nukuttu, miten iltavirkkuja tai miten aamuvirkkuja ollaan oltu.
Ja mitä iltavirkumpia ollaan oltu, sitä suurempi vaara on sitten ylipainon, lihavuuden, niukan liikunnan, pitkän ruutuajan ja epäterveellisen ruokavalion suhteen jo tällä iällä lapsilla ja nuorilla. Ja monet näistä terveysvaaroista näyttää säilyvän myös aikuisikään. Jos katsotaan esimerkiksi näitä aikuisväestön terveystarkastustutkimuksen tuloksia suomalaisilla 25 ikävuodesta 74 ikävuoteen, niin havaitaan, että mitä iltavirkumpia nämä ihmiset ovat, niin sitä epäterveellisempi ruokavalio heillä on, sitä niukemmin he liikkuu ja sitä pitempi ruutuaika heillä on. Eli ihan samoja terveysriskejä näyttäytyy tuossa jo nuorella iällä kuin mitä sitten aikuisiällä. Vastaan kysymyksiin sitten lopussa. Eli tätä sisäistä kelloa kapellimestaria voi häiritä monin tavoin. Vuorotyö, toistuvat aikaerolennot työn puolesta esimerkiksi. Sitten on tällainen sosiaalinen jetlag, aikaerorasitus, eli päivärytmin väsymys, jossa nukkumaan meno ja heräämisajat vaihtelee suuresti vapaa- ja arkipäivien kesken. Sitten on ihan univajetta ja sitten on kesäajan käyttöä. Kaikki tämmöiset tekijät häiritsevät tämän kapellimestarin toimintaa ja aiheuttaa sitten häiriöitä eri elimissä. Ja jos tähän asiaan ei niin kuin kiinnitä huomiota ja se jatkuu pitkään, niin nämä terveysriskit voivat tietysti realisoitua ja voidaan sairastua erilaisiin sairauksiin. Ei kaikkiin mahdollisiin sairauksiin, mutta tiettyihin niin sanottuihin kansansairauksiin. Sitten yksi vinkki yöunen kohentamiseksi on tässä. Jättäkää puhelin pois makuuhuoneesta. Pätee kaiken ikäisiin. Tässä on koottu 20 tutkimuksesta maailmalta 6-20-vuotiailta nämä tiedot, mutta varmasti pätee myös vanhempiin ihmisiin. 3 ryhmää. Yksi ei ottanut puhelinta lainkaan makuuhuoneeseen ja sitten verrattiin näihin 2 muuhun ryhmään, joissa puhelin otettiin makuuhuoneeseen illalla, kun yöllä oli tarkoitus nukkua. Toinen näistä ryhmistä käytti sitä puhelinta siellä illan ja yönkin aikana, mutta toinen ei käyttänyt. Mutta tulos oli sama molemmissa näissä ryhmissä, joissa puhelin otettiin makuuhuoneen puolelle. Eli yöuni jäi liian lyhyeksi, se oli huonompi laatusta ja seuraavana päivänä oltiin selvästi väsyneempiä. Ja siitä aiheutuu univajetta ja sillä on välittömiä haittoja seuraavana päivänä. Ne on kognitiivisia, siis tiedollisessa toiminnassa havaittavia, näkyvät töissä ja kotona. Välittöminä haittoina toimintatarmo hiipuu, tarkkaavuus huononee, keskittymiskyky heikkenee, huomiokyky kapenee, reaktiot hidastuvat ja ärtyneisyys voimistuu. Ja kaikista näistä aiheutuu se, että helpommin altistutaan riidoille töissä ja kotona muiden kanssa, siis tavallista helpommin. Tehdään tavallista enemmän virheitä niissä asioissa, mitä ollaan tekemässä, ja altistutaan myös tapaturmille, etenkin liikenteessä. Oltiin siellä sitten jalan tai pyörällä tai jollakin moottoriajoneuvolla. Sitten iltavirkkujen osalta lohdullista on se, että nukkumaanmeno ajankohtaa voi aikaistaa, jos haluaa, ja siitä seuraa hyötyjä. Ja ne hyödyt on esimerkiksi se, että stressi lievenee, lievätkin masennusoireet yleensä häviää pois, reaktionopeus paranee ja tämmöinen fyysinen suoritusvoima paranee. 3 viikossa realistinen tavoite on aikaistaa 2-3 tunnilla nukkumaanmenoaikaa ja toisaalta siinä siirtyy myös heräämisaika 2-3 tuntia aikaisemmaksi. Eli päivärytmin aikaistaminen noin tunti per viikko on mahdollista. Ja 3 viikossa, jos näitä ohjeita noudattaa, niin havaittiin nämä hyödyt, mitkä tämä tutkimus osoitti. Tässä oli 2 ryhmää iltavirkkuja. Toiselle annettiin vain 1 ohje, ja se oli tämä: syö lounas joka päivä samaan aikaan. Ja sille toiselle ryhmälle iltavirkkuja annettiin kaikki nämä tässä näkyvät ohjeet. Eli ideana on se, että päivärytmiä aikaistetaan. Se oli se tavoite. He meni nukkumaan noin kello 3 aamuyöllä. Ja tämän 3 viikon jälkeen päästiin lähelle sitä, että he menivät nukkumaan puolilta öin. Eli herääminen tapahtui 2-3 tuntia tavallista aikaisemmin. Sitä auttoi se, että aamuisin oleskeltiin mahdollisimman paljon valossa, joko ulkona tai ison ikkunan ääressä sisällä. Nukkumaan mentiin 2-3 tuntia tavallista aikaisemmin ja vältettiin valossa oleskelua iltaisin. Sitten pidettiin tämä rytmi, vapaa
ja arkipäivinä tämän 3 viikon ajan. Sitten oli ateriarytmi, eli aamupala mahdollisimman pian heräämisen jälkeen, lounas samaan aikaan päivisin ja päivällistä isoa ateriaa ei enää liian myöhään illalla. Kofeiinipitoisia juomia piti välttää siinä noin kello 15 jälkeen. Päiväunia ei enää kello 16 jälkeen, jos oli pakko nukkua päiväunet. Ja jos harrasti liikuntaa, niin aamupainotteisesti. Koska näillä keinoilla saadaan palautetta sisäiselle kellolle, eli se valo saa vuorokausirytmit aikaistumaan, jos valoa tulee aamun ja aamupäivän aikana silmiin enemmän kuin mitä tulee illan ja iltapäivän aikana. Ja toisaalta kuntoliikunta, rasittava liikunta, silläkin voidaan antaa palaute sisäisen kellon toimintaan siten, että aamulla kello 7 ja 8 välillä tai iltapäivästä kello 13 ja 17 välillä kuntoliikunta aikaistaa vuorokausirytmejä, eli tekee saman kuin valo tekee aamuisin. Mutta muuna aikana päivästä kuntoliikunta lisää sisäisen kellon jätätystä, eli tekee saman kuin valo illalla. Eli tähän oman sisäisen kellon toimintaan voi selkeästi vaikuttaa. Sitten nämä vinkit oman unen kohentamiseksi, tämän lisäksi mitä tässä aikaisemmin sanoin. Tietysti perusasia on hyvä ottaa selville, mistä on kysymys, että nukkuu huonosti. Onko se, että ei halua nukkua tarpeeksi? Joku ei vain halua. Sitten ei ehdi nukkua tarpeeksi, eli mikä on se asia, joka sitten estää menemästä nukkumaan ajoissa. Sitten voi olla sekin tilanne, että ei saa nukkua tarpeeksi, on velvoitteita, että ei ole mahdollisuutta käydä silloin nukkumaan, kun väsyttää. Ja sitten on, että ei pysty nukkumaan tarpeeksi. Eli kyseessä on se, että olosuhteet olisi otolliset nukkumiselle, kaikki olisi valmista, mutta uni ei tule, eli ei pysty nukkumaan, eli on uneton. 5 ohjetta, joita voi käyttää apuna, oli mistä tahansa syystä kysymys. Nämä 5 ohjetta sisältyy myös kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan, joka annetaan pitkäkestoisen unettomuuden hoidoksi. Se kognitiivinen käyttäytymisterapia sisältää tietysti paljon muutakin, mutta sisältää myös nämä ärsykehallinnan 5 ohjetta, joita voi noudattaa kuka tahansa ja katsoa, pystyykö sillä tavalla kohentamaan miten paljon omaa nukkumistaan. Ensimmäinen ohje on se, että rauhoita kiire ja pyri rentoutumaan iltaisin. Löytämään paitsi iltarutiini, myös ehkä tämmöinen aktiivinen rentoutumiskeino, koska sen avulla tulee hieman väsyneeksi ja vuoteeseen illalla kannattaa mennä yötä vasten nukkumaan vasta silloin, kun on jonkin verran väsynyt. Ja viimeistään siinä vaiheessa, kun on selkeästi unelias. No, jos ei pysty rentoutumaan ja mielessä pyörii stressaavia ajatuksia, niin ne voi kirjata muistiin itselleen ihan paperilla kynälle eräänlaiseen päiväkirjaan. Puhutaan tämmöisestä huolipäiväkirjasta aikaisemmin illan aikana. Sitten sulkee sen päiväkirjan, siirtää sen sivuun ja sopii itsensä kanssa, että palaa niihin asioihin vasta seuraavana päivänä, mutta sitä ennen nukkuu hyvät yöunet. Ja sitten ottaa käyttöön näitä aktiivisia rentoutumiskeinoja plus niiden päälle vielä iltarutiinit, jolloin todennäköisesti on väsynyt ja voi käydä vuoteeseen nukkumaan. Tämä ohje 2 vielä tarkistaa vain sen, että nyt oli tarkoitus mennä nukkumaan sinne vuoteeseen. Ja jos näin on, niin silloin sitä vuodetta käytetään vain nukkumista varten. Että siellä ei tehdä mitään muuta, joka aktivoisi ja virkistäisi aivot. Eli ei pitäisi syödä, katsoa televisiota, videoita, surffailla netissä, puhua puhelimessa, työskennellä tietokoneella, ei mitään tällaista. Koska se turhaan virkistää ja sitten siellä vuoteessa on virkeänä ja sitten kun haluaisikin nukahtaa, niin se ei enää onnistukaan. Eli puhelin ynnä muut laitteet voi siivota pois makuuhuoneesta, jos on vaikea olla tekemättä näitä asioita siellä illan aikana sitten vuoteessa. Ohje 3 pätee siihen tilanteeseen, että on saatu unen päästä kiinni. Siis unta voi siinä ensimmäisen kerran odotella puolisen tuntia. Se on vielä ihan normaalia. Uni ei tule heti, kun toivoo. Siihen voi mennä puolikin tuntia. Mutta jos kestää pitempään kuin puoli tuntia, niin on hyvä nousta pois vuoteesta ja yrittää myöhemmin uudelleen nukahtamista. Mutta tämä ohje 3 on sitten yötä vasten, että jos yöllä herää, niin siihen voi suhtautua ihan rennosti
maalaisjärjellä arvioida, että kun vartti on kulunut ja jos uni ei ole siinä ajassa tullut, niin nousee pois vuoteesta. Koska ei kannata jäädä virkeänä makaamaan sinne vuoteeseen, koska sitten kohta sen jälkeen alkaa pelätä, että se uni ei tulekaan ja sitten se käy vähän mahdottomaksi saada enää unen päästä kunnolla kiinni. Eli täytyy muuttaa omaa käyttäytymistään, nousta pois vuoteesta tällaisessa tilanteessa ja mennä toiseen huoneeseen, jos se on mahdollista. Ja sitten siellä toisessa huoneessa ei ainakaan kannata alkaa tehdä näitä asioita, jotka tässä ohjeessa 2 jo sanottiin, että älä tee vuoteessa. Ei siellä toisessakaan huoneessa tehdä näitä asioita, ei ehkä laiteta edes valoa päälle, mutta pidetään silmät auki, istutaan tai seistään ja odotetaan, kunnes ollaan uudelleen väsyneitä ja sitten palataan vuoteeseen nukkumista varten. Nämä 3 ensimmäistä ohjetta on ikään kuin verryttelyä, ne ei riitä, mutta mitä tunnollisemmin niitä malttaa noudattaa, sitä paremmin ne tehoavat. Mutta me tarvitaan 2 ohjetta vielä lisää. Ohje 4 on se, nouse aamuisin aina samaan aikaan, riippumatta siitä, kuinka pitkään yöllä nukuit. Alkuun tämä on tietysti raskasta, jos yöuni on jäänyt kovin lyhyeksi, mutta jos tätä ohjetta malttaa noudattaa, se auttaa, se ankkuroi unirytmin. Tarkoittaa, se alkaa säännöllistää unirytmiä, se alkaa säännöllistää päivärytmiä, vuorokausirytmiä. Ja se ankkurointi voidaan tehdä vain tähän heräämisajankohtaan, koska tätä ankkurointia ei voi tehdä siihen nukkumaanmenoaikaan, koska ihminen ei voi pakottaa itseään nukahtamaan tietyllä kellonlyömällä. Mutta ihmisen saa aina hereille tietyllä kellonlyömällä, jos vain halutaan. Niin sen takia se ankkurointi täytyy tehdä tämän heräämisajankohdan suhteen. Eli pyrkimyksenä on säännöllistä unirytmiä ja päivärytmiä. Ja sen ansiosta vuorokausirytmit säännöllistyvät, se tarkoittaa parempaa nukkumista. Ja myös iltaisin alkaa tulla tällainen luontainen väsymys ennakoitavaan aikaan, jolloin kannattaa käyttää se luontainen väsymys, joka tulee esille siihen, että käy silloin nukkumaan. Mutta jos silloin illalla onkin jotakin muuta tekemistä, eli se, että ei ehdi nukkumaan, vaikka on väsynyt iltaisin, niin sitten kannattaa raivata tätä sosiaalista lukujärjestystä kevyemmäksi, niin ettei se iltameno sitten estä käymään nukkumasta silloin, kun tämmöinen luontainen väsymys tulee ja tämä otollinen aikaikkuna helpolle nukahtamiselle on auki sisäisen kellon toimesta. Ohje 5. Älä nuku päiväunia tämmöisessä tilanteessa, koska kaikki päivällä nukuttu aika on pois seuraavan yön unesta. Eli mieluummin pidä itsesi virkeänä päivisin, keksi jotakin, mikä pitää sinut virkeänä, venyttele, pidä tauko, liiku, avaa ikkuna ulos, käy ulkona, jos mahdollista, juttele muiden kanssa. Aamulla voi hyvin vielä juoda kofeiinipitoisia juomiakin, jos haluaa, ne virkistävät, mutta päiväunia kannattaisi välttää. Näin. Sen sanon vielä, että jos on pakko nukkua päiväunet, nehän auttaa ja virkistää tietysti jokaista, joka on nukkunut huonosti. Mutta päiväunet kannattaa pitää siinä tapauksessa lyhyinä, ja se tarkoittaa 10-20 minuuttia, ei sen pitempään. Ja mielellään riittävän aikaisin, eli ennen kello 16 tai mielellään vielä ennen kello 15, noin vartin mittaiset päiväunet. Niistä virkistyy parhaimmin, jos nukkuu pitemmät päiväunet tai nukkuu myöhemmin kuin kello 15 tai 16 päiväunia. Seurauksena onkin, että herää väsyneempänä ja on vaikeampi saada sitten illalla unta silloin, kun toivoo. Eli oman yöunen kohentamiseksi niin kannattaa miettiä tätä päiväuniasiaa myös tältä kantilta. Suuret kiitokset, Timo. Ihan älyttömän hyvä setti. Mä sain itsekin tästä äärimmäisen paljon uusia tietoja. Eli me ollaan saatu ennakkoon monta kymmentä kysymystä Suomen kansalaisilta Uudenmaan alueelta. Ja nostetaan nyt ensimmäisenä näitä kysymyksiä niistä ennakkoannetuista esille. Eli täällä olisi Timolle nyt vähän kysymyspatteristoa, mihin pääsisit vastailemaan. Joo. Ja sitten jos täältä salista vielä keretään ottaa, niin otetaan myös sitten täältä. Eli ensimmäinen. Niin miksi sanotaan tälleen, että uni on laadukkainta ilta 10 ja 02 välillä? Täällä oli semmoinen kysymys, en tiedä onko se laadukkaita sillä välillä. Et eikö kaikilla ole henkilökohtainen unirytmi?
niin eikö olisi tärkeintä, että ylipäätään nukkuu tarpeeksi? Joo, juuri näin, että tärkeintä on se, että nukkuu tarpeeksi ja toivottavasti nukkuu myös hyvälaatuista unta. Mä näytin sen unen sisäisen kaavan. Me tarvitaan kaikkia niitä univaiheita alusta loppuun asti. Ehkä tämä ajatus siitä, että uni on laadukkainta, liittyy siihen, että yleensä sitten tuohon kellonaikoihin nukutaan myös ne kaikki syvän unen vaiheet, joita ihmiset ilmeisesti sitten saattavat pitää laadukkaimpina univaiheina, mutta kaikkia univaiheita tarvitaan, jotta se uni olisi virkistävää. Joo. Sitten just tästä herään aikaisin aamulla, enkä nukahda takaisin uneen. Nousen sängystä lukemaan kirjaa, mutta silti on vaikeuksia nukahtaa. Mitkä on parhaat vinkit uudelleen nukahtamiseen? Vähänhän sä niitä tuossa annoit, mutta auttaako se kirjanluku siihen nukahtamiseen? Joo, tietysti se voi olla tämmöinen niin kuin eräänlainen rentoutumiskeino, että jos lukee kirjaa, jonka voi sitten jättää sivuun silloin kun haluaa, kun alkaa väsyttää, niin silloin se toimii hyvin ja se on tämmöinen perinteinen kirja. Siitä voi olla apua, mutta sitten niin kuin sanoin, niin 15 minuuttia voi ihan rauhassa odotella unen tuloa uudelleen. Et ei ole mikään kiire ja ei tarvitse hätäillä, että pääsisi uudestaan uneen. Eli tämä kannattaa muistaa, mutta jos noin vartissa uni ei ole tullut uudelleen, niin sitten kannattaa nousta pois vuoteesta. Ja olla tekemättä mitään, pitää siis silmänsä auki, mutta olla tekemättä mitään, kunnes tuntee itsensä uudelleen väsyneeksi. Ja toi on varmaan se, että mihin moni meistä vähän sortuu siihen, että jää sinne sänkyyn koittamaan saamaan sitä unta. Ja liian pitkäksi aikaa, niin ja kyllä. silloin se ei herkästi ehkä Kyllä. tule. Sitten ehkä seuraava, että miksi olen päivisin todella väsynyt, mutta en kuitenkaan saa illalla unta? Joo, tietysti väsymyksen on paljon selityksiä, mutta yksi tietysti voi olla juuri se, että yöllä on nukkunut huonosti, eli uni on ollut katkonaista ja jäänyt liian kevyeksi. Vanhemmalla iällä esimerkiksi uniapnea saattaa olla tällainen selitys tälle katkonaiselle yöunelle. Tietenkin myös levottomien jalkojen oireyhtymä siinä alkuyöstä voi tehdä sen, että tämä unen sisäinen kaava ei pääse toteutumaan täysin. Sitten tietysti stressi, ahdistuneisuuden tunne, masennuksen tunne lievänäkin usein sit häiritsee yöunta, mistä seuraa väsymystä päivisin. Ja juuri sitten sitä, että illalla on vaikea saada unen päästä kiinni. Joo. Sitten, että tiedetäänkö sitä, että miksi se kännykkä ylipäätään makkarissa heikentää yöunta, vaikka sitä ei niinku käytä ollenkaan. Että vaikka siihen laittaa aamuherätyksen päälle, niin kun sulla oli tuo tutkimus tuossa, niin tiedetäänkö me, että miksi? No, nuorilla kyse saattaa olla siitä, että he stressaa sitä, että jos he eivät seuraa, mitä siellä puhelimessa tapahtuu, niin he jää jostakin paitsi. Ja se stressaava ajatus ainakin alitajuisesti pyörii mielessä siinä illan ja yön aikana ja häiritsee sitä nukkumista. Aikuisellakin tietysti voi olla sama asia, että täytyisi jotenkin seurata maailman tapahtumia läpi vuorokauden, että ei ole aikaa nukkua. Joo. Eihän ne uutiset maailmasta lopu kyllä, vaikka nukkuiskin välillä. Aivan. Sitten varmaan, että miten unenpuute vaikuttaa elämään ja mitä haittoja pitkäaikaisesta unenpuutteesta on? Että jos on jo muutaman vuoden kestänyt unettomuus, niin minkälaisia haittoja siitä on? Joo, no selkeintä on sitten se, että siis nämä välittömät haitat näytinkin teille, että mitä tapahtuu sitten jo seuraavana päivänä. Mutta jos tämmöistä univajetta kertyy pitkältä ajalta, niin sehän nostaa verenpainetta, lisää sitä myöten sitten sitä vaaraa verenpainetaudin syntymiseen, rasittaa selkeästi siis sydäntä ja verisuonia. Ja sitten on tämä sokerin sieto, sokeriaineenvaihdunta heikkenee. Eli verensokerit pyrkii sitten karkaamaan liian korkeaksi päivisin. Syntyy tämmöinen niin kuin esidiabetes-tila elimistöön, ja jos se jatkuu pitkään, niin tietysti voidaan sitten sairastua tyypin 2 diabetekseksi. Nämä on ne selkeimmät vaarat, joita on osoitettu. Häiriintyy uni sitten pitkäkestoisesti oikeastaan mistä syystä tahansa, niin tyypin 2 diabeteksen riski, sepelvaltimotaudin riski ja verenpainetaudin riski. Että
ne on vakavasti otettavia terveysvaaroja. Joo. Onko huomattu mitään tämmöisiä, että ne oli somaattisia tämmöisiä terveydellisiä haasteita, mutta onko esimerkiksi mielenterveyden osalta huomattu sitten, että vaikuttaako unettomuus? Ei selkeästi niin. Ei. Sitä ei tarvitse sillä tavalla pelätä. Joo. Hyvä tarkennus. Niin, jos nukkuu arkisin alle 6 tuntia yössä monen vuoden ajan, niin onko siitä jotain huolta aivojen kannalta? Onko haittaa aivoille alle 6 tunnin yöunista? No nyt täytyy muistaa, että on luontaisesti lyhytunisia ihmisiä, joille mutta heitä on hyvin vähän. Että heille saattaa riittää hyvin 5 tunnin yöunet. Mutta sen oikeastaan saa selville vain sillä, että jos on mahdollisuus niin kun nukkuu eri pituisia yöunia, niin näkee suunnilleen, että minkä pituisia yöunia alkaa nukkua niin kun pitemmän vapaan aikana tai loman aikana. Ja kuinka virkeä sitten on näiden eri pituisten yöunien jälkeen. Et 5 tuntia voi olla tai 6 tuntia jollekin riittävä, jos herää suht virkeänä sen jälkeen aamulla ja sitten pysyy virkeänä sen koko seuraavan päivän ilman, että on tarvetta nukkua päiväunia tai et torkahtelisi tai nukahtelisi siinä ennen seuraavaa iltaa. Tämä on oikeastaan se ainoa keino, jolla voi niin kun testata, selvittää itselleen, että kuinka pitkän yöunen luontaisesti itselleen tarvitsee. Mutta jos yöuni on liian lyhyt, niin se rasittaa siis verisuonistoa kyllä ja sydäntä. Ja sitä myöten myös aivoihin syntyy se vaara korkeasta verenpaineesta, aivoverenkiertohäiriöille. Joo. Sitten yksi kysymys liittyen koronaan, että tiedetäänkö, että pitkittyneen koronan vaikutuksista unenlaatuun tai unettomuuteen, onko siitä mitään tutkimustietoa? Onhan koronatautiakin tietysti sitten tutkittu. Selkeästi häiritsee yöunta, niin kuin monet muutkin vakavat sairaudet sitä tekevät, että yhtä lailla siis yöunen laatu kärsii, voi ilmaantua unettomuutta, mutta tietenkin näitä unettomuuksia johtuneet nyt mistä syystä tahansa voidaan kyllä hoitaa. Ja se tehokkain hoito, sen pitäisi olla ensisijaisesti lääkkeetön, eli juuri tämä kognitiivinen käyttäytymisterapia, sen menetelmät, joista siis noin 5 ohjetta, ärsykehallinnan ohjetta sisältyvät niihin. Että se on jo hyvä alku, jonka jokainen voi tavallaan itselleen kokeilla, että onko siitä apua omaan huonoon nukkumiseen. Joo. Miten rauhoittaa ylivireä keho tai hermosto? Onko meillä jotain kikkakolmosia, jos käydään ylikierroksilla? No rasittava liikunta tietysti voi tehdä sen. Sitten sen jälkeen aktiivisia rentoutumiskeinoja, iltarutiineja. Niillä yleensä halutaan kierrokset alas. Se on sitten yksilöllistä, että etenkin nämä iltarutiinit voi olla hyvinkin yksilöllisiä, että ihmiset kyllä itse tietävät ja ovat kokeilleet, että mikä auttaa, niin kuin helpottaa heitä rentoutumaan tai rauhoittumaan, saamaan kierroksia alas. Niitä kannattaa tietysti käyttää silloin, kun on vaikeampaa nukkumisen suhteen. Mutta yleensä niistä sitten on apua joksikin aikaa, että sitten jos niin kun, käytössä on niin kun useampia hyväksi havaittuja keinoja, niin niitä kannattaa sitten käyttää ensin yhtä ja sitten siirtyä toiseen. Niin sillä tavalla voi sitä tehoa ylläpitää myös näillä keinoilla. Joo. Liittyen tähän melatoniiniin, eli nukun melatoniinilla useasti viikossa. Onko melatoniinilla haittavaikutuksia tai seuraamuksia keholle? Melatoniinista kannattaa muistaa, että sehän on siis käytössä unilääkkeenä, mutta saatavissa myös ilman reseptiä, kun sen vahvuus on alle 2 milligrammaa. Ja sehän tulisi ottaa yötä vasten viimeistään kello 22 ja mielellään säännöllisesti, jotta siitä saisi sen tehon irti, mitä siitä todennäköisesti sitten halutaan saada irti. Mutta se ei ole yhtä tehokas kuin niin sanotut perinteiset unilääkkeet. Että melatoniini ei toimi sillä tavalla, että otetaan vain tarvittaessa, vaan sitä pitäisi ottaa sitten säännöllisesti, 2-3 viikkoa esimerkiksi.
Mutta haittavaikutuksia ei ole ilmaantunut pitkässäkään käytössä, tarkoittaa useamman kuukauden mittaisessa käytössä. Lääkeyhteisvaikutuksia sillä saattaa kyllä olla tiettyjen lääkkeiden kanssa, että se olisi aina hyvä tarkistaa. Että jos käytössä on jo jotakin lääkettä ja sitten aloittaa melatoniinin käytön, niin ettei synny tämmöistä haitallista yhteisvaikutusta. Onko jotain yleisesti käytettyjä lääkkeitä, että mitä pitäisi välttää sen kanssa? No, selkeä niin kuin varoitus on annettu verenohennuslääkkeestä varfariinista. Se on tämmöinen niin kuin vähän vanhemman polven verenohennuslääke, mutta hyvin yleisesti käytössä, niin sen suhteen. Se, nimittäin melatoniini, jos käytössä on varfariinilääke niin kuin veritulppien estoon, ja sitten aloittaa melatoniini, niin tämä melatoniini vahvistaa tämän varfariinilääkkeen vaikutusta, eli ohentaa verta liikaa seurauksena, jolloin sitten siihen täytyy kiinnittää huomiota, joko tiivistää niitä veriseurantoja tai sitten muuttaa sen varfariinilääkkeen annosta, jos haluaa tätä melatoniinia käyttää. Joo. Miten saada teini ajoissa nukkumaan? Niin. No, tuossa oli esimerkiksi iltavirkuille tehty Englannissa tämä koe. 3 viikossa pystyttiin aikaistamaan nukkumaan menoa 2-3 tunnilla. Ja sitten oli selvä hyöty näille illavirkuille, ne oli vähän yli 20-vuotiaita. Stressi lieveni, mieliala parani, tämmöinen fyysinen suoriutuminen parani. Eli houkuttelemalla sitten teini noudattamaan tällaista kokonaisvaltaista elintapaohjausta, niin kuin sitä ehkä sanottaisiin, 3 viikon ajan, huomioimalla nukkumisajankohdat, syömiset ja liikkumiset ja sitten kofeiinipitoiset juomat ja sitten vielä se puhelin täytyisi huomioida makuuhuoneessa. Joo. Pitääkö tyttöjen nukkua yhtä paljon kuin poikien? Onko sukupuolieroja? Varmaankin sukupuolten välillä on suurempi vaihtelu kuin sukupuolen sisällä. Sekä naisilla että miehillä on suurempaa vaihtelua kuin sukupuolten välillä. Mutta yleensä sitten kun tehdään tämmöinen väestötutkimus ja kysytään, että kuinka pitkään nukut, niin yleensä tulos on se, että naiset nukkuvat jonkin verran pitempään kuin miehet. En tiedä mistä se kertooko se todellisesta unen tarpeesta vai jostakin muusta, mutta voi hyvin olla, että se unen tarvekin on sitten erilainen. Kun otetaan iso joukko ihmisiä, niin nähdään tällainen sukupuolten välillä oleva ero. Okei. Ehkä, että miten lasten ja nuorten levottomia jalkoja voisi hoitaa, kun se haittaa nukahtamista ja unessa pysymistä? Onko jotain keinoja levottomiin jalkoihin? No, jos kyse on oikein pahasta levottomien jalkojen oireyhtymästä, niin kannattaa varmasti käydä lääkärillä ja ehkä nimenomaan sitten lasten neurologit tai sitten nuorille neurologit voisi antaa ne parhaimmat hoito-ohjeet. Toki omalle lääkärille, yleislääkärillekin voi mennä ensisijaisesti. Hän voi osata yhtä hyvin sitten neuvoa tietysti alkuun, mutta jos siitä ei ole apua, niin sitten tietenkin neurologit tietävät ne parhaimmat lääkehoitovaihtoehdot esimerkiksi levottomiin jalkoihin. Joo. Sitten kysymys unihalvauksesta, että jollain on ollut, että varmaan nuorella iällä, että miten unihalvauksia voidaan estää tai hoitaa ja väheneekö iän myötä ja liittyykö unihalvaukset mielialaoireiluun vai esiintyykö erillisenä? Vähenevät iän myötä, se on tavallinen kulku, niitä voi olla nuoremmalla iällä joko silloin kun nukahdetaan tai sitten toisaalta kun herätään, molemmissa tilanteissa kun liikutaan siinä valveen ja unen rajatilalla, rajamaastossa. Se on mahdollista. Siinä taustalla saattaa olla tietysti jokin iso rasitus, joka johtaa tähän, tai sitten voi olla tietysti joitakin sairauksia, joita pitäisi sieltä taustalta sitten sulkea pois, mutta suoranaisesti ne eivät mielialaoireisiin liity, vaan ovat niistä erillisiä. Joo. Entäs haittaako nikotiinipussit unen laatua? Joo, kyllä nikotiini haittaa nukkumista. Se keventää ja katkonaistaa yöunta, minkä seurauksena sitten se uni ei virkistä yhtä hyvin.
Joo, eli tässä kun nikotiinipussithan on äärimmäisen suosittuja tällä hetkellä, niin niitäkään ei sinne makuuhuoneeseen kannata varmaan tuoda. No, ei mielellään myöskään päivän aikana käyttäisi niitä. Että. Onko ylipäätään sitten justiin näistä nikotiini- ja kofeiinipitoisista tuotteista, niin kuinka iso se tuntiväli pitäisi olla niin siinä, että menee nukkumaan? Se on hyvin yksilöllinen, koska siihen vaikuttaa siis geeniperimä, millainen se kullakin on, että miten nopeasti kofeiinia sitten metaboloidaan, miten kiivas se aineenvaihdunta elimistössä on. Niin se vaikuttaa siihen, miten nopeasti tavallaan se kofeiinin vaikutus saadaan poistettua sitten, se virkistävä vaikutus elimistöstä. Mutta se voi olla hyvinkin yllättävää, että oikeastaan jos on kovin hidas aineenvaihdunta, niin se kofeiini viipyilee pitkään elimistössä ja se virkistävä vaikutus säilyy pitkään. Eli voi olla, että voi juoda kofeiinia vain aamulla, 2-3 kuppia, eikä sen jälkeen sit enää päivän aikana, jotta se ei haittaisi yöunta. Mutta sitten voi olla sellainen ihminen, joka voi juoda esimerkiksi kahvia, kofeiinipitoista kahvia, kuinka paljon vaan, eikä se tunnu vaikuttavan nukkumiseen juuri mitään. Että vaihteluväli on hyvin suurta. Näkyy vähän yksilöiden kesken. Onko sillä, mitä syön illalla, niin voiko se vaikuttaa uneen tai nukkumaan menoon? Kyllä voi vaikuttaa jo, että iso ateria, sit jos se sisältää nimenomaan hiilihydraatteja, yleensä se tarkoittaa, että hiilihydraatit kuitenkin virkistää ja iso ateria sitten voi tietysti aiheuttaa ruoansulatusvaikeuksia, herätellä sen takia, sitten tulee yleensä juotua jotakin myös ruoan kanssa. Se voi sitten juoksuttaa vessassa yön aikana, että siitä voi seurata katkonaista yöunta. Ja niiden kaloreiden kertyminen sitten on se pitkäkestoinen vaara, mikä siihen liittyy. Eli jos syödään paljon nimenomaan iltaisin ja sitten käydään nukkumaan sen jälkeen, niin elimistö ei enää yhtä tehokkaasti polta niitä kaloreita pois silloin illan ja yön aikana kuin olisi tehnyt, jos se sama määrä ruokaa olisi syöty aikaisemmin päivästä. Totta. Vaikuttaako jatkuva opiskelu tietokoneen ääressä aivoihin ja uneen? Oletan, että ei tarkoita sitä ilta-aikaista pelkästään, vaan ihan yleensä. No tietysti joo, tästä on puhuttu, että kyllähän se rasittaa tietysti aivoja eri tavalla kuin moni muu asia, jota ihmiset tekee päivällä. Että tietysti sitten ne sisällöt voi olla stressaavia, siis ihan työtehtäviä voi alkaa mietiskellä sen takia pitempään iltaisin. Tai sitten jos siinä on myös tämmöistä vapaa-ajan käyttöä, niin siellä voi olla jotakin sellaista, joka järkyttää mieltä ja askarruttaa sitten pitkään illalla ja yölläkin, että kannattaa vähän niitä sisältöjä myös miettiä, ei pelkästään sitä aikaa, jonka viettää ruutujen ääressä. Joo. Kuinka kauan ennen nukkumaan menoa pitäisi lopettaa älylaitteen tai tietokoneen käyttö? Onko tähän taas sitten verrattuna tuohon kofeiiniin ja nikotiinin siinä variaatiota, mutta onko tästä jotain sääntöjä? No ei, mutta kyllä se on niin kuin havaittu, että hyvissä ajoin, että varmaankin tunti kuluu semmoiseen, että pystyy rauhoittumaan ja rentoutumaan. Et tunti ennen haluttua nukahtamisaikaa, niin viimeistään pitäisi jo luopua kaikesta tällaisesta eri laitteiden äärellä toimimisesta ja alkaa valmistautua unta varten, että osaisi myös houkutella unta luokseen, ettei niin kuin omalla toiminnallaan vaan karkottaisi sitä yhä myöhäisempään ajankohtaan. Joo. Sitten en tiedä, vähän hankala kysymys, mutta vaikuttaako ADHD lapsen kykyyn rentoutua ja nukahtaa yöllä? Ja voiko itse tehdä jotain sen lapsen nukahtamisen helpottamiseksi? Joo, kyllä varmasti vaikuttaa, tai tiedetäänkin, että vaikuttaa, että jos kyseessä on tämmöinen yliaktiivisuus, tarkkaavuushäiriö, niin se vireystila usein on sitten ilta-aikaan liian korkea, jotta olisi helppo niin kun saada unen päästä kiinni. Eli siihenkin sitten tietysti auttaisi se, että pystyisi löytämään tämmöisiä rentoutuskeinoja ennen nukkumaan menoa ja sitten myös säännöllistämään päivärytmiä ja sitä myöten tätä unirytmiä. Et sitä kautta hakisin sitä parempaa nukkumista. Tämän unirytmin säännöllistämisen kautta, jossa kannattaa siis huomioida se nukkumisajankohdat, syöminen ja liikkuminen myös noin kokonaisuutena. Plus sitten ne aktiiviset rentoutumiskeinot ja se puhelin kannattaa jälleen kerran muistaa.
tai muut vastaavat laitteet, ettei sitten aktivoi itseään vielä lisää niiden avulla iltaisin. Joo. Tässä olisi meidän ennakkokysymykset, niitä olikin vino pino. Tuleeko linjoilla, mä voin käydä tsekkaan, onko linjoilta tullut kysymyksiä, mutta jos salista tulee kysymyksiä mieleen, niin voitte sanoa niitä ihan kohta. Täällä on yksi kysymys siitä, että miten tutkitaan levottomien jalkojen oireilua, jos sitä epäillään huonon unen syyksi. Terveyskeskuslääkäri ei ottanut kantaa, kun sitä kysyttiin. Joo, no siinä voidaan tietysti käyttää tätä aktigrafia-rekisteröintiä, tarkoittaa lepo-liikeaktiivisuuden rekisteröintiä. Se mittaa siis kaikkia liikkeitä, mihin se aktigrafi sitten kiinnitetään. Sehän voidaan kiinnittää myös jalkoihin, vaikka molempiin jalkoihin. Ja sen lisäksi vielä tänne ranteeseen, käteen, niin kuin se yleensä tavallisesti pelkästään tehdään. Mutta levottomien jalkojen oireyhtymän epäilyn yhteydessä voidaan käyttää aktigrafeja, jotka laitetaankin kiinni jalkoihin. Ja sitten täytetään myös univalvepäiväkirjaa siinä samalla 2-3 viikkoa. Ja tämmöinen aktigrafia-rekisteröintikin yleensä vähintään viikko, mielellään 2. Niin kyllä tällä tiedolla jo päästään melko pitkälle, että onko kyseessä sitten levottomat jalat vai jokin muu unta häiritsevä asia. Kiitos. Tuleeko salista vielä kysymyksiä? Jos on, niin mä kiikutan mikin sinne, niin kaikki kuulee paremmin linjoillekin. Monet lukee ennen nukkumaan menoa sanomalehteä tai kirjaa. Jos verrataan paperista sanomalehteä ja kirjaa verrattuna siihen, että lukisi samaa sisältöä kännykästä, niin pystytkö tarkentamaan, miksi kännykästä tai tabletista luettu olisi unelle haitallisempaa kuin paperilta? Joo, sitä on jonkin verran selvitetty. Tämmöinen paperinen kirja ja sitten toisaalta nämä niin kuin kirjojen lukemiseen suunnitellut varsinaiset lukulaitteet, niin niissä se valaistus ei ole kovin suuri. Paperisessa kirjassa tietysti ei lainkaan. Ja verrattu sitten muulla tavalla luettuihin teksteihin, että oli se sitten jokin niin sanottu tabletti tai tietokoneruutu tai sitten älypuhelimen näyttö, joissa usein sitten tietysti se valaistus on voimakkaampi, mutta se valaistus sinällään ei kyllä selitä sitä, koska sellaisen ruudun ääressä pitäisi sitten olla vähintään niin kuin 2 tuntia, jotta sillä olisi vaikutusta esimerkiksi melatoniinin määrään verenkierrossa, jolloin sellaista luontevaa väsyttävää vaikutusta melatoniinista ei tulisi. Eli jos lukeekin tämmöisen kirkkaasti valaistun ruudun äärestä vähemmän kuin 2 tuntia, niin sillä ei pitäisi olla vaikutusta tähän melatoniiniin. Sitä on kyllä verrattu, ja jostain syystä tällainen ero on kyllä nähtävissä, että jos ei se ole perinteinen paperinen kirja, vaan jotakin muuta, niin se uni häiriintyy helpommin. Mä en tiedä, onko siinä sitten se, että kuitenkin se mahdollisuus sitten selailla tai siirtyä johonkin muualle sillä älypuhelimella tai tietokoneella tai tabletilla on mahdollista. Tai sitten sinne tulee jotain viestejä samaan aikaan, kun on lukemassa sitä tekstiä. Niin se alkaa sitten askarruttaa aivoja ja sitten mennään vähän ylikierroksille siltä osin. Yksi keretään vielä nopeasti, sinulla oli siinä. Ennen kaikkea kiitos loistavasta asiantuntijalausunnosta. Ja ainahan jossain vaiheessa mennään niin kuin Darwiniin tai uskontoon. Ja nyt mennään kehitykseen, eli mehän ihmisapinoina vasta ollaan vähän aikaa sitten päästy puusta alas. Ja eläimethän nukkuu sillä tavalla niin kuin muutamia tunteja ja se on hyvä unta. Sen jälkeen he heräävät ja katsovat, että onko se turvallista enää ja sen jälkeen taas jatketaan. Eli onko se tavallaan illuusiota se, että meidän pitäisi nukkua sellainen hyvä niin 6, 8, 10 tuntia niin kuin yhtäjaksoisesti.
koska monethan tekee semmoisia niin kuin ennen kaikkea vanhemmalla iällä, niin kuin minäkin, muutaman tunnin niin kuin trippejä. Ja kysymys on kai siitä, että kuinka usein päästään siihen syvän unen vaiheeseen. Joo, kyllä se osittain liittyy siihen nimenomaan näihin univaiheisiin, että vasta tämmöinen niin kuin pitempi yhtäjaksoinen uni mahdollistaa sen unen sisäisen kaavan toteutumisen. Eli että sinne tulee niin kuin useampia kaikkia niitä tarvittavia univaiheita, ja ne vie oman aikansa, jotta niitä ehtii tulla. Ja ihmiselle se nyt tarkoittaa, että jos se univaihesykli on noin 90 minuuttia kestoltaan, se voi olla 110 minuuttia joillakin, mutta noin 90 minuuttia. Eli 2 sellaista tarkoittaa 3 tuntia, ja se on liian vähän ihmisille. Että se ei riitä, että jos sen verran nukkuu. Eli tarvitaan useampia univaiheita, ja on havaittu, että kun sitten niitä univaiheita on 4, 5, 6, niin yleensä silloin ihmiset pysyy terveempänä pitempään vanhempaan ikään asti. Eli kuitenkin liian lyhyt uni ja toisaalta liian pitkä uni, se tapahtuu usein sit vasta kun on jo sairastuttu johonkin sairauteen ja elimistö yrittää niin kuin kerätä voimavaroja sen pitkän unen avulla, niin ne voi olla haitallisia. Mutta tätä ei ole siis päästy oikeastaan testaamaan, tätä mitä kysyit. Eli jos joku pystyisi jakamaan nukkumisensa, että nukkuisikin 4 tunnin tai 5 tunnin pätkiä 2 kappaletta vuorokaudessa, että jakaisi sen niin kuin 2 tämmöiseen suht pitkään jaksoon ja noudattaisi sellaista uniaikataulua vuosia eteenpäin, niin miten se näkyisi terveydessä? Me ei tiedetä vastausta, koska ei sellaista koetta, tutkimusta ole pystytty tekemään tähän päivään mennessä. Voisiko se tehdä ihmisapinoilla? Niin, ihmisapinatkin. Mä en siihen nyt, se menee sitten eläinlääketieteen puolelle tai sinne, että mä en tiedä, niitä on toki seurattu niiden luonnollisissa elinympäristöissä, mutta en nyt tarkkaan osaa sanoa, että miten niillä jakaantuu se uniaika vuorokauden, jos katsotaan sitä kokonaiskestoa sit vuorokautta kohti. En osaa sanoa, mutta eläinten nisäkkäiden keskenhän on suurta vaihtelua, miten pitkään vuorokaudessa nukutaan. Aasi, hevonen, lehmä ynnä muut, nehän nukkuu tosiaan semmoista 4 tuntia vuorokaudessa. Ja ihmisapinat jotakin 10 tuntia vuorokaudessa, mutta miten ne jakaa sen sitten se 10 tuntia? Onko se 8 tuntia yöllä ja 2 tuntia päivällä vai? Etelämaissa on siirrytty siesta. Niin, kyllä joo. Tietysti se kuumuus ja lämpö ynnä muut luonnonolosuhteet sit määrittää sitä, että milloin on hyvä nukkua. Joo, kiitos kysymyksistä. Meillä alkaa ilta lähentelee tässä loppua. Niin... Joo, kiitän kaikkia kuulijoita ja tietysti tämän tilaisuuden järjestäjiä, että oikein mukavaa, että tulitte paikalle ja kuuntelitte ja myös siellä etäyhteyksien päässä. Juu, tässä vaiheessa iltaa niin haluaisin sanoa siellä linjoilla oleville etenkin, että palautekysely on siellä auki, klikatkaa se auki ja käykää vastaamassa siihen, niin me saadaan sitten kaikki Uudenmaan hyvinvointialueet ja Helsingin kaupunki siitä vähän vinkkejä, että miten näitä tietoiskuja kannattaa jatkossa myös tehdä. Ja mainostakaa tätä tulevaa tallennetta myös teidän omassa lähipiirissä eteenpäin, että kaikkia varmaan uniasiat kiinnostaa, kun me ihmisinä joudutaan nukkumaan aika paljon, jotta voidaan hyvin. Suuret kiitokset teille kaikille ja ei muuta kuin hyvää yötä.